No niin, nyt sitten yhteen toiseen päivitykseen. Näyttää vahvasti siltä, että niitä ei aina tule niitä tatuointeja pelihahmon käsin silloin, jos on vankeustuomiota 10 päivää tai enempi. Mutta tällä kertaa on tommosia tatuointeja tuossa pelaajan vasemmanpuoleisessa kädessä. Erilaisia noita korttimaasymboleita. Sitten siinä on vankilan ton putkan kalteriikkunat. Sitten jotain tommosia tukkimiehen kirjanpitosymboleita. Onks siellä ristin symbolikin näköjään tuossa yhdessä sormessa nähtävissä. En todellakaan tarkoita tuolla ristisymbolilla korttipeliristiä, vaan sitä toista. Katsotaas nämä muut. Siinä on ihan samanlaiset tommoset, koska ne näkyy täällä ja näkyy ihan tolleen pelaajalla, niin otan kuvakaappauksen. Tossa oli ne kaikkein semmonen parhaiten erottuvaa kuva tulisi noista, että minkälaisia nuo symbolit on, mitäs voi niin kuin tulla. Niitä ei välttämättä aina tule, kun on vankilassa toi pelihahmo. Ja tässä samalla kato, että toi tommonen, kun tuossa on tukkimiehen kirjanpidosta muodostuu luku 10. Niin se viittaa niinku siihen lusittuun päivään, mitä on vankilassa pelihahmo ollut. Ei se voi muuhunkaan liittyä. Se olisi ihan loogissa sitä paitsi. Itse asiassa tää päivitys on varsin mielenkiintoinen jopa. Ja tosi jännä. Tämmöstä minä kyllä tietysti arvostan, joten ei muuta kuin peukkua tälle tatuointipäivityksellä. Sinänsä vähän semmonen erikoinen pelaajalle kehittyy pahiksenmainen